Manamana. All right. Eli 10.4. on Mystery Dynamo Theater 3000 leffaklubi taas kerran. Ja tällä kertaa leffana on sitten Coenin veljesten vähän tämmöistä aikaisempaa duunia. Joo, ja aika silleen jotenkin ottaa huomioon, että Coenit on ollut niin huipulla niin pitkään, niin jotenkin tämä on ehkä semmoinen leffa, joka on jäänyt vähän pimentoon. Ensinnäkin tästä ei ole suomenkielistä julkaisua tehty. Mä en tiedä, onko sitä tehty ollenkaan. Että on olemassa ulkomaankielisiä kyllä, joissa on sitten suomitekstit. Voi olla, että on DVD-julkaisu, mutta Blu-ray ei ainakaan julkaistu ollenkaan. Että tämä tulee olemaan myöskin jälleen kerran tässä meidän sarjassa semmoinen leffa, jossa tulee mahdollisesti olemaan pelkästään englanninkieliset tekstit. Ja aiheenahan on gangsterit. Joo. Ja se on siinä mielessä kummallista myöskin, että Coenien uudemmat leffat, semmoisetkin, jotka on ehkä vähemmän niin kuin arvostettuja, niin kuin joku Sietämätöntä julmuutta ja Lady Killers, niin niitäkin näkee noissa suoratoistopalveluissa tai televisiossa enemmän, varmaan osaltaan sen takia, koska ne ei ollut kovin menestyneitä, niin niistä on varmaan tuotantoyhtiöt pyytänyt vähemmän fyrkkaa ja niitä on pystynyt helposti näyttämään. Sitten on taas nämä niiden Oscar-jälkeiset leffat, jotka on kaikki julkaistu sen takia, koska ne voitti silloin Oscarin. Mutta nämä varhaisemmat, merkittävämmät leffat, koska tämäkin on mun mielestä tosi hyvä, siis, niin ne on jotenkin jäänyt vähän silleen pimentoon. Se on totta, ja osittain se varmaan on ihan vaan se ajan niin kuin taakka. Joo. Onko tämä vuodelta 92? Joo, 90-luvun alkuun, joo. Ja mä en nähnyt tätä koskaan leffateatterissa silloin. Mä olen ollut myöhäisherännäinen tämän asian suhteen ja nähnyt se varmaan sitten vasta lähempänä vuosituhannen vaihdetta joltain tallenteelta. Mutta joo, siis hyvinkin Coenin tyylinen siis sinänsä, että käsikirjoitus on kuningas ja näyttelijät pääsee esittämään erikoisia hahmoja. Tyypillistä ehkä Coenia alkuvaiheelta, niin ehkä myöhemmin niin niillä oli myöskin siihen esimerkiksi just tämä No Country for Old Menissä ja Fargossa on enemmän semmoista niin kuin elokuvallisesti korkealentoisempaa ilmaisua ja niin edespäin. Että alkupään niiden elokuvat, niin niissä oli ehkä enemmän niin kuin kyse vaan oudosta huumorista. Mm. Ja mun mielestä tämä on niin kuin vahvasti sitä osastoa. Joo. Ja tosiaan, niin kuin aina, ovet aukeaa kello 19. Sitten 19.30, pieni alustus, sitten leffa pyörimään. Leffan jälkeen keskustelua yleisön kanssa ja sitten ehkä joku vieras, ei vielä tiedä. Teemajuomaa. Ja tosiaan kaksi screeniä, erittäin hyvä äänentoisto. Ilmasta popcornia, en muista mainitsinko jo, mutta sitä löytyy myös. Joo, tulkaa paikalle viihdettä, keskiviikkoillan viihdettä. Kyllä. Keskiviikko on muuten, it's a horrible day. Manamana.